Tervetuloa webinaariin Visiosta toteutukseen, mitä moderniin tuotejohtamiseen kuuluu, jossa myös esittelemme uuden version tuotejohtamisen talosta. Monet teistä saattaa tuntea sen vanhan version, niin nyt näette 2.0 tuotejohtamisen talo. Tämän webinaarin jälkeen on mahdollista saada nämä meidän käyttämä esitys. Laittakaa minulle sähköpostia eli arto.kiiskinen@efficode.com. Ja sitten webinaarin aikana toivomme, että laittaisitte kysymyksiä tuonne chattikanavalle. Meillä on mahdollisuus muutama kysymys sitten webinaarin lopussa käydä läpi. Nyt on tilaisuus ilmaiseksi saada minulta ja Antilta vastauksia. Ja minulla on tänään Antti täällä mukana puhumassa tästä asiasta. Terve Antti. Terve Arto. Jees. Ja mistä tänään puhutaan? Otetaan pieni kertaus, että mitä se tuotejohtaminen oikeastaan on. Käydään läpi vähän tuotejohtamisen hierarkiaa. Siellä on asioita, jotka tapahtuu vähän eri aikajänteillä. Sitten käydään läpi, että millaisissa tilanteissa tämmöistä referenssimallista, niin kuin tästä tuotejohtamisen talosta, niin on erityisesti hyötyä. Me esitellään uusi tuotejohtamisen referenssimalli, eli se talo, siihen liittyvä tavoitehierarkia, vähän roadmappia, backlogia ja referenssimallia niiden hoitamiseen. Pikkasen ehditään puhumaan alihankinnasta, että monella teilläkin niin ei välttämättä olekaan se tuotekehitys omassa talossa, vaan hyödynnätte alihankkijoita. Ja siihen liittyy muutamia semmoisia asioita, jotka me halutaan tässä nostaa esiin. Ja lopuksi yhteenveto siitä, että miten just sinä voit hyödyntää tätä referenssimallia omalla työpaikalla. Ja niin kuin Arto tuossa aikaisemmin sanoi, niin lopuksi ehditään vastaamaan kouralliseen kysymyksiä, niin jos tulee mieleen, niin voitte kirjoitella tuonne chattiin, mutta otetaan ne sitten lopuksi. Otetaan vielä puhuja esittelyt tässä. Arto, kerrotko vähän omasta taustastasi? Joo, ja mä oon ollut nyt valmentamassa noin 8 vuotta ja nimenomaan keskittynyt tuoteomistajan rooliin. Eli Antti, enemmän oot katsonut tätä tuotepäällikön näkökulmasta, niin mä katson tätä enemmän vähän sieltä tiimin tuoteomistajan backlogin näkökulmasta. Ja niin kuin tulette näkemään tuossa meidän referenssimallissa, niin me olemmekin yrittäneet yhdistää näitä eri maailmoita yhteen. Aikaisemmin mulla on 20 vuotta ihan oikeasta töistä ennen konsultti-, kouluttaja-, coach-uraa Nokialta ja Mirasysyltä. Joo, ja mun nimi on Antti Suvanto. Mä oon nyt vähän yli 10 vuotta pääsääntöisesti konsultoinut yrityksiä tuotejohtamiseen, tuotehallintaan liittyen. Ja mitä Arto tuossa mainitsikin, niin mun tausta taas on hyvin pitkälle siellä tuotehallinnassa. Ja oikeastaan tämän uuden referenssimallin kanssakin, niin tietyllä tapaa niin kuin semmoista tarvetta on ollut nähtävissä, että pystyttäisiin se tuotekehitys ja tuotejohtaminen, strateginen tuotejohtaminen, mikä ehkä enemmän on semmoista niin kuin liiketoiminnan johtamista, niin kuinka se saataisiin tiiviimmin yhdistettyä siihen kehitystyöhön. Ja just mitä Arto sanoi, niin se, että product owner, joka yleensä toimii lähempänä sitä kehitystiimiä, että miten sen yhteistyön saisi toimimaan vieläkin paremmin. Ja tämä ehkä meillä olikin motivaationa tähän uuteen referenssimallipäivitykseen, että ei pidettäisi keinotekoisesti sitä tuotehallintaa irrallaan tuotekehityksestä. Ja jonkin verran myös me ollaan nähty asiakkailla sitä, että syntyy tietyn kaltaista vähän keinotekoista erottelua, vastakkainasettelua tuoteomistajuuteen, tuotepäällikkyyteen, niin tämä malli toivottavasti auttaa. Jeps. Heti tähän alkuun, niin osa varmaan tunteekin hyvin tätä terminologiaa,
mutta käydään läpi nämä perustermit tässä. Eli esimerkiksi tämä tuotejohtaminen, niin me ollaan pitkän aikaa käytetty sitä terminä, ja me käsitetään sillä se, että sitä tuotetta pitää tai vähintäänkin kannattaa johtaa, jotta ikään kuin sen liiketoiminnalle asetetut tavoitteet saavutetaan. Eli tuotejohtaminen tarkoittaa sitä, että sitä tuotetta johdetaan siitä alkuperäisestä ideasta aina tuotteen lopetukseen asti, ja tavoitteena siinä tietenkin on maksimoida tämän elinkaaren yli tuotot omalle yritykselle. No, tuotehallinta, tämmöinen osasto yleensä löytyy yrityksistä, ja tyypillisesti se on ryhmä, jossa on tuotepäälliköitä, ja tämä tuotehallinta vastaa tuotejohtamisesta. Sitten taas tuotepäällikkö, niin se on ehkä yleisin titteli, kun joku vastaa jonkun tuotteen liiketoiminnasta, sen jatkokehityksestä, tuotemarkkinoinnista, niin aika usein näitä henkilöitä kutsutaan tuotepäälliköksi. Muitakin titteleitä toki on, ei siinä mitään, mutta yksinkertaisuuden vuoksi niin tässä on käytetty tuotepäällikköä. Ja sitten on tuoteomistaja, jossa on sitten ehkä näitäkin on monenlaisia. Yksi tapa katsoa sitä on vaikka tuommoisen Scrum-viitekehyksen kautta, jolloin se on aika tarkkaankin määritelty, että mitä se tuoteomistaja sen kehitystiimin kanssa tekee. Mutta joka tapauksessa niin tyypillisesti tuoteomistaja on hyvin lähellä sitä kehitystiimiä ja hoitaa ehkä vähän semmoista niin kuin lyhyemmän aikajänteen kehitysikkunaa ja priorisoi sen tekemisen ja kuvailee vaatimukset niin, että sitten kehittäjät saa kiinni, että mitä tässä nyt oikein haetaan ja miksi. Jos saa Antti vielä jatkaa, niin toi tuoteomistaja product owner rooli Scrum viitekehyksessä, sehän Scrum ei määrittele tämmöistä roolia kuin tuotepäällikkö. Se puhuu pelkästään tuoteomistajasta. Ja sen, mitä Scrum-kaide sanoo, niin se itse asiassa määrittelee paljon semmoisia asioita, mitä tuotepäällikkö tekisi. Et nämä roolit on hyvin dynaamisia ja ne on mahdotonta määritellä yksikäsitteisesti. Et teidän pitää jokaisessa organisaatiossa keskustella, kuka näitä rooleja hoitaa ja mistä ne vastaa. Joskus siinä on yksi ihminen, joskus siinä on kaksi ihmistä, joskus siinä on useampi ihminen. Se riippuu kaikki yrityksen tilanteesta ja tuotteen kompleksisuudesta. Ja ihmisten asiantuntemuksesta myös. Kyllä. No, mitä on tuotejohtaminen, niin te voitte itsekin tehdä tämän saman tempun. Niin minä kysyin oikein tekoälyltä, että mitä se tuotejohtaminen oikein niin kuin on. Ja sitten sain tällaisia vastauksia, että keskittyy tuotteen koko elinkaaren hallintaan, on vastuussa tuotteen menestyksestä, toimii rajapintana eri organisaation osastojen välillä, ja sitten pitää olla monipuolisia taitoja, liiketoimintaosaamista, teknistä ymmärrystä, viestintätaitoja, projektinhallintataitoja. Ja sitten oli tämmöisiä luonnehdintoja, että eri niin kuin liiketoiminta-alueilla, niin se voi vähän vaihdella, että millainen rooli se siinä on. Mutta joka tapauksessa niin se on niiden markkinatarpeiden ja asiakastarpeiden keräämistä ja tulkkaamista ja priorisointia ikään kuin sinne kehitysorganisaatiolle. Jatkuvaa palautteen keräämistä, että voidaan parantaa juoksua. Ja hyvin tärkeä peluri sitten tuotekehityksen kanssa, eli kommunikoi ne prioriteetit, varmistaa sen, että se asiakastarve tai markkinatarve ymmärretään oikein ja pystytään niin kuin pystyy kertomaan, mikä on tärkeää ja vastaamaan kysymykseen, miksi tämmöistä asiaa lähdettäisiin kehittämään. Ja samaten tässä tekoälyn vastauksessa niin oli näitä kaupallisia asioita, kuten esimerkiksi liiketoimintamalli, eli millä tavalla siitä tuotteesta
rahastetaan asiakkaita, miten sitä hinnoitellaan, kilpailijaseurantaa vähintäänkin niin kuin taktisessa merkityksessä, ja sitten sitä elinkaaren hallintaa, että sitä tuotteen suorituskyvyn arviointia ja mittaamista koko ajan. Eli tämä on aika hyvin linjassa, miten mä itse ymmärrän tämän tuotejohtamisen, ja mä oonkin aika paljon korostanut sitä, että se tuotejohtaminen ja tuotepäällikön työ, niin siitä iso osa on ikään kuin sellaista kaupallista asiaa, eli ymmärretään, että kuinka hyvin se liiketoiminta sujuu, ollaan mukana hinnoittelemassa niitä tuotteita, ettei varsinkaan myydä liian edullisesti, ja ymmärretään sitä asiakkaan ja ehkäpä vielä niin kuin enemmän sitä niin kuin markkinan näkökulmaa, että mitä niin kuin ryhmäasiakkaita, millaisia tarpeita niillä tulee olemaan tulevaisuudessa. Ja tämmöisten asioiden miettimistä. Eli nämä on osin sellaisia asioita, että tuotekehitykseen ne jollain tavalla niin kuin liittyy, mutta ei ne ole missään määrin niin kuin teknisiä. Eli tietyllä tapaa se kaupallinen näkökulma on se, minkä se tuotejohtaja tai tuotepäällikkö tuo siihen tuotekehitykseen. No, tässä on yleisiä haasteita, johon sitten referenssimalli voi auttaa, ja mä luulen, että aika moni teistä on kohdannut tämän kaltaisia haasteita, että esimerkiksi se visio ja tuotestrategia on jotenkin niin kuin epäselviä, hähmäisiä, ei konkreettisia, tai sitten ne puuttuu niin kuin kokonaan. Ja tästähän seuraa sitten se, että ei tiedetä, mikä on tärkeää. Ja on aika inhottava priorisoida tekemistä, kun kaikkea ei kuitenkaan voida tehdä, jos ei tiedetä, että mikä tässä on niin kuin tärkeää. Sitten hyvin yleinen ongelma on se, että aikahorisontit sotkeutuu keskenään. Eli samassa kappaleessa tai samassa lauseessa puhutaan tehtävistä asioista, joista toinen ehkä on sellaista, että se on pakko tehdä nyt seuraavassa tai kuluvassa sprintissä. Sen pitää olla valmis ja julkaistu asiakkaalle 2 viikon sisällä. Ja sitten on semmoisia asioita, joita ehkä vasta mietitään, että kannattaako niihin niin kuin lähteä ollenkaan. Ja voi olla, että niitä tarvitaankin vasta vuoden päästä. Niin hyvin usein nämä aikahorisontit menee keskenään sekaisin. Ja semmoinen keskustelu, missä ei näitä niin kuin määritellä, niin se on ihan puhdasta hukkaa. Mä oon ainakin ollut semmoisessa mukana. Tuohon ehkä, jos saa lisätä tässä välissä, tämä horisonttien sotkeutuminen, ihan käytännön esimerkki tällaisesta on sellainen, että backlogille eksyy asioita, mitkä tehdään ensi viikolla, 2 kuukauden päästä ja vuoden päästä. Että backlogia väärin käytetään tämmöisenä, ettei unohdeta asioita tyyppisenä. Mä palaan tähän hiukan myöhemmin lisää. Joo. Sitten on tämä tuotteiden elinkaaren hallinta jää liian vähälle huomiolle. Eli ei pystytäkään saamaan kaikkia niitä tuottoja, mitä siitä tuotteesta voisi saada, vaan ehkä niin kuin liian kärkkäästi pyritään etsimään teknisiä parannuksia tai jotain kivaa tekemistä sen tuotteen ympärillä, mutta että ei seuratakaan sitä performanssia systemaattisesti tai ei toimita sitten niiden havaintojen mukaan, mitä siinä saadaan. Sitten asiakkaat ostajan roolissa unohtuvat. Eli semmoinen käy monta kertaa, että ei oikein ymmärretä, että kuka se meidän asiakas on. Että jos puhutaan niistä niin oikein hardcore, agile ihmisistä, niin nehän puhuu aina vaan niin käyttäjästä. Ja okei, tuotteet pääsääntöisesti suunnitellaan niin kuin käyttäjien tarpeita vasten, jotta he pystyvät lunastamaan sen arvon käyttämällä sitä tuotetta. Mutta sitten kun puhutaan tuotejohtamisesta, niin pitää aina muistaa, että ei ne käyttäjät välttämättä osta meidän tuotetta, vaan esimerkiksi tuo tuotemarkkinointi, niin sitä pitää tehdä niin kuin ostajien tarpeiden mukaisesti. Puhua sellaisista asioista, mistä ne ostavassa roolissa olevat asiakkaat on kiinnostuneita. Tämä monasti unohtuu, tai tätä ei haluta niin kuin ymmärtää. Tämä ei ole semmoinen, että kaikki me tiedetään ja ollaan sisäistetty tämä oppi, vaan tämä aika monessa organisaatiossa vaatii semmoista painotusta ja ylimääräistä jumppaa.
hyvin yleinen haaste. Sitten jos keskitytään kovin vahvasti backlogiin, niin semmoinen voi käydä, jos tuotepäällikkö ei tuo sitä liiketoiminnan näkökulmaa sinne. Ja se on ihan varma, että tekniset ihmiset keksii kyllä itselleen mielekästä tekemistä, mutta se voi johtaa siihen, että se tuote rakennetaan ikään kuin insinööreille tai itseä varten, vaikkei niin kuin ollenkaan edustaisi sen tuotteen niin kuin asiakasprofiilia. Tähän, jos saa lisätä, niin otetaan esimerkiksi sellainen tilanne, että meillä puuttuu kokonaan tällainen tuotepäälliköksi määritelty ihminen. Jos me katsotaan tuota taloa kohta, niin siitä jää niin kuin valtava osa asioita unohtuu. Jos me ollaan kuitenkin määritelty, kuka on tuoteomistaja, mutta tuoteomistaja kokee olevansa hyvin lähellä tiimiä, hallinnoi backlogia ja lähitulevaisuuden tekemistä, niin silloin toi asiakastarpeiden selvittäminen, markkinatarpeiden, asiakkaiden kanssa juttelu, tämmöiset asiat unohtuu. Tämä on äärimmäisen helppo sudenkuoppa pudota, että rakennetaan tuote ikään kuin niille, jotka sitä rakentaa. Tämä virhe toistuu jatkuvasti. Kyllä. Sitten tuossa on tuo, että backlogi on päässyt kasvamaan liian isoksi. Siitä muodostuu semmoinen toiveiden tynnyri, ja silloin sen niin kuin priorisointi tai hoitaminen muuttuu ihan mahdottomaksi. Tulee kammottava paine sille kehitystiimille, että noinko paljon asioita pitäisi saada tehtyä. Voi käydä niin, että yritetään tehdä aivan liian montaa asiaa yhtä aikaa, ja sitten se virtaus pysähtyy siellä tuotekehityksessä. Ja toi usein johtaa myös siihen, että ei pystytä tekemään asioita tarpeeksi hyvin. Koska jos toimitaan ketterästi Scrumin 2 viikon sprinteissä, jos niissä sprinteissä ei saada ikään kuin ihan kokonaan valmista, niin siinä käy niin, että tuollainen liian iso backlogi, ikään kuin se tiimi alkaa hyperventiloida siihen, tohon suuntaan, nämä on tärkeitä. Ja sitten esimerkiksi epikkien käyttö tai semmoinen asia, mikä kestääkin 1,5 kuukautta rakentaa, niin semmoista ei saadakaan tehty. Tämä on yksi isoimmista asioista, mikä mun kokemuksen mukaan turhauttaa nimenomaan designereita ja mahdollisesti myös sitä yrityksen niitä sisäisiä asiakkaita. Et saadaan niin kuin valmista pikkupalasissa, mutta ei tule koskaan kokonaan tarpeeksi hyvää. Toivottavasti tuo talomallin parempi hyötykäyttö auttaisi siihenkin. Sitten viimeisenä on se, että tuotejohtaja kokee, että ei ole omaa valtaa päättää asioista. Ja ken on tuotepäällikkönäkin toiminut, niin on varmasti törmännyt siihen, että kun ei ole suoria alaisia, puhumattakaan, että niin kuin sidosryhmissä niitä olisi, niin välillä tuntuu siltä, että miten niin kuin saa sitä apua myynniltä tai markkinoinnilta, tuotekehitykseltä, ja kuka niitä päätöksiä oikein niin kuin tekee, niin tämän referenssimallin kautta pääsee vähän analysoimaan sitä, että mitkä asiat kuuluu minkäkin sidosryhmän niin kuin yhteistyön piiriin, ja sitä kautta se helpottaa sitä yhteistyötä. No, sitten jos ajattelee näitä kerroksia tuotejohtamisessa, niin toi strategia, se varmaan lähtee sieltä yrityksen strategiasta ja siitä sitten irtiotto, että miten se näkyy niissä tuotteissa ja palveluissa, niin on tuotestrategiaa, joku voi kutsua sitä myös portfoliostrategiaksi. Ja se määrittelee ikään kuin sen hiekkalaatikon, että sillä yrityksellä todennäköisesti on joku tehtävä, sieltä tulee aika paljon rajoituksia, että mikä on niin kuin se meidän bisnesalue. Me varmaan lähtökohtaisesti pysytään siellä jonkun rajauksen sisäpuolella, tai ainakin, että jos me siirretään niitä laitoja, niin se on vähän isompi harjoitus kuin se, että priorisoidaan backlogia. Ja tyypillisiä rajoitteita tai sellaisia asioita, mitä voi olla, ne on vaikka liiketoimintamalli, voi olla, että se tulee niin kuin tuoteihmisille annettuna, voi olla, että ne yrityksen tavoitteet ohjaa hyvin vahvasti
että minkälaisia asioita tehdään, millaisia uusia tuotteita haetaan. Ja sitten sellaiset valinnat, jotka on niin kuin luonteeltaan pitkäkestoisia, eli vaikkapa joku softa-platformin valinta tai monasti partnereiden valinta on semmoinen, että kun se valinnan tekee, niin se on semmoinen päätös, mikä kestää useamman vuoden, joskus pidempäänkin, niin se on totta kai semmoinen strateginen päätös. Seuraava taso on tuo markkinataso, eli tuolla niin kuin määritellään, että ketkä on oikeastaan niitä meidän asiakkaita, mikä on se markkina, mitä me pyritään palvelemaan. Ja tässä tosi tärkeää on se, että ymmärretään, että ketkä on meidän asiakkaita, miten ne niin kuin muodostuu ne markkinasegmentit, ja sitten me pystytään fokusoimaan toisaalta niin kuin sitä meidän tuotekehitystä, että me pyritään etsimään ratkaisuja ja asioita, jotka ilahduttaa niitä meidän kohdemarkkinoita, ja sitä kautta pystytään paremmin sitten myös markkinoimaan, plus että se meidän kehitystyö kohdentuu johonkin pienempään osaan ikään kuin kokonaismarkkinasta, niin meillä on paljon parempi mahdollisuus onnistua. Jos me tehdään sellaisia tuotteita, jotka tuottaa kaikkea mahdollista kaikille mahdollisille asiakkaille, niin meidän tarina ei ole uskottava, eikä yksikään yritys ole siinä koskaan onnistunutkaan, että se niin menisi. Innovaatiot on kanssa yksi kategoria, jotka olisi hyvä miettiä vähän niin kuin sen markkinan kautta. Eli esimerkiksi kun siellä markkinalla muuttuu jotain, niin me mietimme, että nyt meidän asiakassegmentti tulee kohtaamaan jonkun ongelman tai tarpeen, niin nyt olisi hyvä aika meidän miettiä sitä, että kuinka tuo kannattaa ratkaista. Ja jos me keksitään se ratkaisu ja voidaan jopa sitä vähän väläytellä asiakkaalle ennen kuin he keksii, että miten he haluavat sen ratkaista, niin silloin me ollaan paremmassa asemassa. Meidän ei tarvitse kehittää useampia ratkaisuja ratkaisemaan samaa ongelmaa eri asiakkaille. Tämä on tuoteliiketoiminnan ydintä. No sitten on tuo tuotekerros, eli tämä on semmoista asiaa, mikä on konkreettisesti näkyvissä asiakkaille, eli ne meidän tuotteet ja palvelut, joita me myydään. No, niiden myynnin avuksi meidän täytyy tehdä laadukasta tuotemarkkinointia. Meidän pitää pystyä artikuloimaan, että mitä hyötyä ja arvoa nämä meidän tuotteet tuottaa sille asiakkaalle. Ja monet meistä, kun me ollaan B2B-yrityksissä töissä, niin silloin tuossa on myös hyvä muistaa, että siinä ostajan roolissa on useampia ostajan rooleja, ja ydin tuossa on se, että meillä pitäisi olla viesti kaikille näille merkittäville ostajapersoonille, että mitä tässä on just sun tarpeisiin, niin sitten se kauppa alkaa käymään. Sitten on tuo elinkaaren hallinta, eli kuinka me hoidetaan ja hoivataan niitä tuotteita, että saadaan se arvo maksimoitua elinkaaren yli meidän omalle yritykselle, eli sen tuotteen liiketoiminnan hoitamista. Ja mistä nuo tuotteet tulee, niin sehän on ihan selkeää, että niitä kehitetään ja on olemassa joku tuotantokoneisto, jolla sitten tuotetaan sitä palvelua tai SaaS-tuotetta, jos niin haluaa sanoa, ja sinne sitten liittyy muita asioita. Että aivan erityisesti sen kehitysjonon hallintaa ja priorisointia, että tehtäisiin oikeita asioita siinä niin kuin lähiikkunassa. Ja myöskin, että pystyttäisiin pitämään sen tuotteen tekninen terveys hyvänä, tekninen velka sopivan pienenä, ja pystyttäisiin myös tukemaan sen palvelun tuotantoa niin, että se todella on saatavilla hyvälaatuisena. Tässä ehkä alkaa jo pieni vinkki siihen, miltä se talo tulee näyttämään näistä eri kerroksista. Tässä mun mielestä tässä kerroksien ajattelussa on jännää se, että täältähän strategiasta, markkinavaatimuksista ja tuotekehityksen tavoitteista tulee niitä juttuja, jotka vaikuttaa tuohon pohjakerrokseen, eli backlogiin, kehitysjonon määrittelyyn, refinementtiin,
priorisointiin ja sen koon hallintaan. Et se tulee tuolta ylhäältä alas niin kuin tavoitteiden näkökulmasta, mutta jos meillä tämä alin kerros ei ole kunnossa, jos meillä on backlogin laatu huono, siellä on 1000 asiaa ja se on hirveätä sotkua, siellä on paljon, jota ei koskaan tulla tekemään, niin noita ylempiä kerroksia on hirveän vaikea ylläpitää. Esimerkiksi meillä puuttuu täysin ennustettavuus meidän suunnitelmista, koska meidän backlogi on huonossa kunnossa. Et siinä mielessä, vaikka se tuleekin ylhäältä alas ne tavoitteet, jotka määrittelee, mitä tuo backlogilla on, niin noiden asioiden pitää olla kunnossa, jotta nuo ylemmät kerrokset ikään kuin pysyy omalta osaltaan kunnossa. Tekninen velka toinen juttu, jos meillä on valtavasti teknistä velkaa, jälleen kerran ennustettavuus hyvin hankala ja tiimi käyttää suuren osan ajastaan tulipalojen sammuttamiseen ynnä muuta. Kyllä. Ja tietyllä tapaa aika monessa asiassa niin on useampia lähestymistapoja. Yksi on niin kuin alhaalta ylöspäin ja toinen on ylhäältä alaspäin. Ja sitten kun sitä kokonaisuutta arvioidaan tai yritetään saada se toimimaan, niin olisi hienoa, että se saataisiin se liitoskohta jotenkin kohtaamaan. Et joskushan voi käydä niin, että ne ei kohtaa ollenkaan, ja sitten käy just niin kuin Arto sanoi, että ei siitä hommasta sit oikein synny mitään. Okei, eiköhän sitten siirrytä siihen uuteen talomalliin. Ja se on tässä. Eli täällä on mukana monta ihmistä, jotka on sen vanhan talon nähnyt, niin semmoisen vinkin voin sanoa, että tässä pääsääntöisesti nämä ylemmät kerrokset on pysynyt samankaltaisina kuin siinä vanhassa tuotejohtamisen talossa. Mutta me ollaan lisätty sitten tämä alin kerros tänne, että saadaan liitettyä tämä vielä paremmin sinne tuotekehityksen ja sitten myös sinne niin kuin tuotantokoneiston näkökulmaan. Mä voin lyhyesti kertoa, että mitä nuo huoneet ja osa-alueet tässä on, että ne, jotka ei ole tätä aikaisemmin nähnyt, niin saatte vähän kiinni, mitä tällä tarkoitetaan. Eli tuolla talon yläosassa ikään kuin katto, niin se on tuotestrategia ja siellä ikään kuin on semmoisia asioita tehdään, että pitää tai kannattaa olla tuotevisio, eli missä me haluamme olla vähän pidemmän aikavälin kuluttua 3-5 vuoteen. Ja sitten on tuotestrategia, joka on ikään kuin suunnitelma, kuinka sinne visioon päästään. Ja hyvin usein siihen tuotestrategiaan vaikuttaa yrityksen strategiassa valitut jutut, esimerkiksi liiketoimintamalli, valitut teknologiat, yrityksen tavoitteet, tämän kaltaiset asiat. Mutta mitä tuo tuotestrategia, miksi se tarvitaan, niin se suurin hyöty on siitä, että se määrittelee, että mikä on tärkeää, millä tavalla me etenemme kohti sitä visiota ja vähän kauempana olevia tavoitteita. Sitten on markkinamahdollisuus, joku voisi kutsua tätä innovoinniksi, niin tämä on sitä markkinaymmärryksen ylläpitoa ja sitten ideointia, ideoiden keräystä ja sitten aivan erityisesti niiden ideoiden jalostamista ja analysointia, että onko näissä mitään niin kuin järkeä. Usein toi on semmoista suurten lukujen peliä, että on vaikka 100 ideaa ja sitten poimitaan siitä päältä 10 ideaa, joita kannattaa vähän niin kuin jumpata. Ehkä 5 niistä tuntuu niin kuin järkeviltä meille, niin sitten ruvetaan miettimään, että mistä näkökulmista me tiedetään kaikista vähiten ja sitten me suunnitellaan kokeiluja, asiakashaastatteluja ja muita, joilla me kerätään mahdollisimman paljon tietoa niistä heikoista lenkeistä. Ja sitten kun meidän tietomäärä kasvaa, niin sitten me pystytään perustelemaan, että kannattaako tähän hommaan ylipäätänsä lähteä. No, sen rinnalla on tämä tuotemarkkinointi. Ja siinä, niin kuin tuossa aikaisemmin vähän sanoin, niin se on tieteenala
tai tieteen sovellusta, että puhuttaisiin ostavassa roolissa olevan asiakkaan kielellä, mitä tässä tuotteessa tai palvelussa on just sulle. Ja tämä on tosi tärkeää, koska jos esimerkiksi tämän tuotemarkkinoinnin antaa markkinoinnin hoidettavaksi, niin ei ne välttämättä tunne sitä teidän tuotetta. Ei ne ehkä tiedä, ketkä on niitä ostajia. Ja jos he eivät saa sitä tietoa teiltä, tuoteihmisiltä, niin sitten käy niin, että he kehittää sen tarinan itse. Ja tyypillisesti siinä käy niin, että he rupeavat sitten kehumaan niin kuin yritystä ja se kääntyy semmoiseen brändimarkkinointiin ja te ette tunnista sitä omaa tuotetta siitä markkinoinnin tuotoksesta, niin sen tähden tämä on tosi tärkeä tuoteihmisillä. No sitten tuolla on elinkaaren hallinta, eli mittarit, millä sitä tuotetta mitataan. Tärkeä nyrkkisääntö on sellainen, että jokaisella tuotteella on ikään kuin elinkaari, siellä on erilaisia vaiheita, niin ne mittarit laaditaan sen mukaan, että missä vaiheessa ollaan ja mitä sen elinkaaren vaiheen, mitä siinä pyritään saamaan aikaiseksi. Et esimerkiksi lanseerauksen jälkeen on tosi tärkeää saada ne ensimmäiset asiakkaat, niin meidän ehkä kannattaa mitata lukumäärällisesti niitä asiakkaita. Ehkä me voidaan vähän luokitella niitä asiakkaita, että millaisia asiakkaita me erityisesti haluaisimme, mutta meidän ei kannata mitata liikevaihtoa tai katetta. Se ei ole meidän primääritavoite just siinä kohdassa. Se tulee sitten vasta vähän myöhemmin. Sitten on toi tuotesuunnittelu, ja tässä vanhassa talossa me hyvin pitkälle käytiin tätä sen kautta läpi, että ymmärretään, että kuka on se käyttäjä, mikä on sen käytön konteksti, millaisessa tilanteessa sitä tuotetta käytetään, mitä hyötyä se tuote tuottaa sille käyttäjälle tai se käyttäjä pystyy ulosmittaamaan siitä tuotteesta. Ja sitten vaatimusten hallintaa, että millaisia vaatimuksia sieltä tulee, asiakaskokemuksen suunnittelua, tämän tyyppisiä asioita. Mutta vanha talo loppui vähän tähän ja meille tuli semmoinen olo, että tätä taloa kannattaisi laajentaa vielä konkreettisemmin ikään kuin tästä tuotesuunnittelun näkökulmasta vielä syvemmälle tuonne tuotekehitykseen. Haluatko Arto kertoa näistä kahdesta alemmasta huoneesta? Tässä on ehkä selkeämmin kuin vanhassa talossa ja vanhassa mallissa erotettu toi tiekartta tai roadmap ja kehitysjono tai backlogi. Ja jos sä vaikka klikkaat ne rooliboksit tähän näkyviin, tuotepäällikkö, tuoteomistaja, tiimi, niin tämä ehkä kuvaa yhtä lähestymistapaa, mihin nämä roolit voisi sopia. Esimerkiksi tuotepäällikkö voisi omistaa enemmän tuota tiekarttaa, roadmapia, joka sisältää vaikka 2-3 vuoden näkövinkkelin siihen, mitä tehdään. Ja tuoteomistajalla on vahvemmin hallussa tämä backlogi tai kehitysjono. Ja jos kehitysjono ajattelee, niin esimerkiksi mitä parempi tilanne on, niin sitä pienempi tuo varsinainen kehitysjono on. Eli hyvä tilanne on 50 asiaa backlogilla, ei niin huono tilanne on 100 tai 150 asiaa, mutta jos se kasvaa siitä paljon isommaksi, niin varsinainen backlogi, niin sen laatu alkaa nopeasti huonontua. Eli mä palaan tähän, tuossa mulla on yksi slaidi, jossa mä selitän tätä meidän ajattelua siitä, miksi roadmap ja backlogi kannattaa pitää erillään ja niitä kannattaa hallita eri tavoin. Ja aika usein se toimiva ratkaisu on myös sellainen, että niitä ylläpitää eri henkilöt, tuotepäällikkö, roadmap ja tuoteomistaja sitten backlogia. Niin tällä tavalla me pystytään ikään kuin antamaan selkeämmät lupaukset sille muulle organisaatiolle ja asiakkaille. Asiat, mitkä pääsee backlogille, niin ne on aika varmoja lupauksia. Että nämä tullaan
erittäin suurella todennäköisyydellä toimittamaan, ja niiden epävarmuus on aika pieni. Ne voidaan aika tarkasti myös ennustaa. Tämän toiminnon saatte 2 kuukauden kuluessa. Kun taas roadmapilla, tiekartalla olevat asiat, niin ne onkin aika paljon epävarmempia, ja pystytään kommunikoimaan siitä, että mitä lähemmäs ne tulee nykyhetkeä, mitä enemmän niitä on pystytty testaamaan, erilaisia markkinakokeiluita tekemään, niin sitä varmemmin me ymmärretään ne, sitä varmemmin me voidaan tehdä se lupaus, että me tehdään ne. Se on helpompi kommunikoida tämä erilainen epävarmuustaso, kun nämä erottaa erikseen. Sitten toi tiimin osuus. Eli tiimihän on päävastuussa toteutuksesta, teknisen velan määrästä, arkkitehtuurista, kaikista operations liittyvistä asioista. Ja sen jättäminen pois tästä talosta on vähän keinotekoista, koska sehän nimenomaan myös kiinnostaa tuotejohtajaa, tuotepäällikköä ja omistajaa myös. Mutta sen takia nämä on positioitu nämä rooliboksit tänne vähän näin, että tiimiä kiinnostaa tuo tuotantohuone ja sprinttitavoitteet. Tuoteomistajaa kiinnostaa tuo prioriteetti, tuotekehityshuone ja backlogi ja tuotetavoitteet. Ja tuotepäällikkö hallitsee enemmän näitä talon yläkerroksia. Mutta tämä on vain yksi tapa määritellä nämä. Eli me palataan tähänkin myöhemmin, mutta olisi erittäin hyvä idea ottaa tämä talomalli teillä ja sitten nämä tuotejohtajan roolissa toimivat ihmiset, tiimi ja mahdollisesti jotain sidosryhmän edustajia ja käydä läpi, että miten tämä meillä toimii, koska tämä toimii melkein joka organisaatiossa hiukan eri tavalla. Ja tosiaan niin kuin me Anttikin tässä ennen juteltiin, niin eri tilanteissa olevissa yrityksissä nämä huoneet on hyvin erikokoisia. Startupissa tämä talo näyttää hyvin erilaiselta kuin sellaisessa firmassa, jossa tuotteet on kypsempiä ja liiketoimintamalli on kypsempi. Joo, ja just mitä Arto tuossa puhuitkin, niin tavallaan se tiekartta, niin se konkretisoituu siihen niin kuin lähiikkunaan sen kehitysjonon kautta. Kun taas sitten, että jos siellä roadmapilla on jotain kauempana olevaa, niin ei ole mitään järkeä, ellei nyt ole ihan pakko, niin kun speksata sitä edes kovin tarkkaan, vaan sellaiset asiat, jotka roadmapilla on vaikka 2 vuoden päästä tai 18 kuukauden päästä, niin niiden on parempi olla abstraktiotasoa tai 2 ylempänä. Eli ehkä kuvaillaan niin kuin sitä, että meille tulee ratkaisu johonkin tarpeeseen tai ongelmaan, mutta me ei suinkaan siinä kohdassa pureta sitä niin kuin tekniseksi toteutukseksi. Ja voi olla, että siellä roadmapilla on paljon enemmän tavaraa kuin mitä sitten loppupeleissä pystytään niin kuin tekemään, mutta kun me puhutaan vaan siitä, että tähän ongelmaan pyritään löytämään ratkaisu tuossa niin kuin aikajänteessä, niin voi olla, että sitten kun aika kuluu, niin löytyy parempi tapa ratkaista se. Voi olla, että se ongelma häviää, tai voi olla, että se ratkeaa jotenkin muuten, eikä meidän tarvitse niin kuin kehittää siihen mitään. Tai löytyy jotain meille arvokkaampaa tekemistä. Et saadaan niin kuin nämä aikaikkunat erilleen toisistaan, niin se tuo selkeyttä siihen päivittäiseen tekemiseen, kun ei tarvitse murehtia saman minuutin aikana sellaisia asioita, jotka tapahtuu tänään, ensi vuonna ja 10 vuoden päästä. Tästä vielä ennen kuin mennään seuraavaan, minulla on tuossa muutama slaidi, jotka liittyy tähän talomalliin, mutta ennen kuin mennään siihen, niin vielä sen voin sanoa, että tuoteomistajakoulutuksia, kun me ollaan pidetty, niin oikeastaan tämä tuotekehityshuone, missä tuoteomistaja paljon on, kehitysjonon hallinta, tuotetavoitteiden määrittely, niin se pelkästään, niin meillä on valtavasti materiaalia, koulutusmoduuleita siihen, ja sitten taas yläkerroksiin, tuotepäällikkökoulutuksiin, siihenkin on paljon moduuleita, ja niitä voi sitten tarvittaessa meiltä kysästä, että onko meillä tähän huoneeseen sopivaa koulutusta. Semmoista sitten löytyy. Joo. Mutta mennäänkö eteenpäin, niin tässä nopeasti näytän muutaman slaidin.
ehkä ensimmäiseksi tästä yhteistyöstä vielä, että se henkilökemia ja yhteistyö on super tärkeää silloin, kun meillä on kaksi eri tuotejohtajaa tässä kuviossa. Jos meillä on tuotepäällikköroolissa ja tuoteomistajan roolissa, niin sen vaan täytyy toimia. Ja jos se ei toimi, niin yleensä sitten voi olla parempi vaihtaa ihmisiä ja etsiä sellaiset ihmiset, jotka pystyy tekemään yhdessä töitä. Tämä on vähän niin kuin paita ja peppu sanottuna näin. Voidaan mennä eteenpäin, mä puhun tuosta tavoitehierarkiasta seuraavaksi. Siinä talossa, jos voit Antti pakittaa vielä siihen talokuvaan, mä sen portaikon vielä näytän. Eli tässä, mikä on myös uutta tässä 2.0 talossa, on tämä portaikko, eli sprinttitavoitteet, backlogi, tuotetavoitteet, roadmap ja tuotevisio. Me haluttiin tuoda nämä konkreettisemmin esille, koska nämä on liian vähän käytettyjä työkaluja. Ja nämä on senkin takia tässä portaikossa, koska näiden pitää olla julkisia. Nämä on sellaisia asioita, että niiden on oltava julkisia koko organisaatiossa ja varsinkin noiden tuotetavoitteiden, tuotevision, niiden on oltava ymmärrettäviä. Kukaan ei varmaankaan sukella teidän backlogiin tai roadmapiin, vaan se tulee teiltä kysymään niitä asioita, mutta nuo tuotevisio ja tavoitteet, ne on semmoisia, mitkä on jopa lukemalla ilman selityksiä pitäisi olla mahdollista ymmärtää. Niin, nyt voidaan mennä siihen tavoitehierarkiaan, eli mitä mä tarkoitan näillä tuotetavoitteilla. Tuotetavoitteet johdetaan tuotevisiosta. Tuotevisio on muutaman vuoden päässä, mitä tuote tekee. Tuotetavoite on tyypillisesti muutaman kuukauden pituisia askeleita. Näitä kannattaa määritellä muutama vähintään eteenpäin. Eli meillä on vaikka 2 kuukauden päästä oleva tavoite, siitä 3 kuukautta eteenpäin, siitä 3 kuukautta eteenpäin. Tätä tavoitetasoa käytetään aivan liian vähän. Se on yksi tehokkaimmista priorisoinnin apuvälineistä nimenomaan siinä tuoteomistajan roolissa toimimiseen. Nämä voi olla jossain tapauksessa vaikka joku releasin tärkein feature, tai sitten se voi olla jonkun uuden markkinan saavuttaminen ja siihen liittyvät kaikki toiminnot, mitä siellä pitää tehdä. Hyvin vaikea sanoa, mutta pystytte kuvittelemaan, mitä 2 kuukauden päähän, mitkä on tärkeitä asioita. Tästä päästään siihen, mikä on taas liian vähän käytetty tiimeissä, eli sprinttitavoitteet. Näitä käytetään aivan liian vähän. Ja miksi? Minä väitän, että siihen on suurena syynä se, että noita tuotetavoitteita hyvin harvoin oikeasti on. Koska ne sprinttitavoitteet pitää johtaa noista tuotetavoitteista. Jos meillä olisi 2 kuukauden päässä iso selkeä tavoite, niin hops, tiimit voi hyvin paljon helpommin luoda sprinttitason tavoitteen. Sprinttitavoitteet on, mikä on tämän sprintin tärkein juttu. Siellä sprintissä voidaan tehdä jotain muutakin, mutta mikä on se tärkein juttu. Eli tästä teidän takeaway tästä slaidista on se, että nämä tavoitehierarkian alemmat tasot on liian vähän käytettyjä ja niitä pitäisi pohtia, miten niitä saataisiin enemmän käyttöön. Seuraava. Sitten on tämmöinen konsepti, missä mä perustelen sitä, miksi ei saa laittaa kaikkea työtä backlogille. Se on yksi, mitä se Scrum-guide ja Scrumimalli, kun se puhuu, että työ tulee vain backlogin kautta, se ei puhu mistään muusta paikasta mitään, niin se jättää ikään kuin vähän sanomatta. Minä tykkäisin siitä, että kun meillä on tuotevisio, tuotestrategia, niin meillä olisi työ useammassa paikassa kuin pelkästään backlogilla. Eli meillä olisi backlogi, mikä on se muutama kuukausi eteenpäin, noin 50 tai mielellään alle 100 itemia. Sitten meillä on roadmap erikseen, joka on useampi vuosi tulevaisuuteen katsova. Ja tämä toimii niin, että kun asiat tulee lähemmäs nykyhetkeä, niin kuvitellaan, että tämä roadmap on tällainen liukuhihna. Se tuo sitä työtä lähemmäs kohti nykyhetkeä. Ja aluksi se on ehkä projekti hanketasolla, sitten se on epikkitasolla, sitten niitä epikkejä tutkitaan ja testataan, ne kypsyy,
Ja sitten tämä on se kriittinen paikka, missä pitäisi miettiä, että onko tässä jonkinlainen laatufiltteri. Kun Epicki pitäisi siirtää tuohon backlogille, niin siinä vaiheessa se pilkotaan, se varmistetaan, ymmärretäänkö me se tarve tarpeeksi hyvin, minkälaisiksi backlog-asioiksi nämä pilkotaan, onko se käyttäjätarinoita vai täskejä vai mitä. Ja tämä on se epäjatkuvuuskohta. Ja nyt jos muistatte, että yksi tapa tehdä tätä oli tuotepäällikkö hanskaa roadmapia, tuoteomistaja hanskaa backlogia, niin tässä tuleekin sellainen mielenkiintoinen pointti, että nyt meiltä siirtyy työ yhdestä paikasta toiseen paikkaan. Meillä on tietysti mielestä toimittaja ja vastaanottaja. Niin tämä ehkä kuvaa myös sitä, millä tavalla sitä tuoteomistajan roolia voi ajatella, että hän on myös vastuussa siitä, mitä työtä sinne backlogille hyväksytään. Ja vastaa, että puristaa sitten muulta organisaatiolta vastaukset niihin kysymyksiin, että miksi tämä tehdään, onko tämä oikeasti se kaikkein tärkein asia. Tällä tavalla ehkä voi myös antaa valtuutuksia, antaa valtaa sille tuotejohtajaporukalle. Wishlista täällä on myös mukana siinä mielessä, että usein ajatellaan, että backlogia kirjataan vähän niin kuin varmuuden vuoksi, ettei unohdettaisi, kun on niin mielenkiintoinen idea, mutta ei tiedetä edes ajankohtaa, niin mä laittaisin wishlistaan semmoiset mielenkiintoiset jutut, mistä ei tiedetä milloin, ehkä backlogille vaan sellaiset varmat jutut, pidetään se pienenä. Roadmapilla on aika ulottuvuudessa liikkuvia asioita, jotka on sitten osa hyvin epävarmoja, osa varsin varmoja. Tällä tavalla ajatellen splitataan se työ eri paikkoihin. Ja sitten kun meillä on tollainen malli käytössä, ja jos meillä on ne tuotetavoitteet käytössä, niin tältä se backlogin pitäisi näyttää. Siinä backlogissa on tiettynä ajanhetkenä erittäin paljon pelkästään siihen lähimpään tuotetavoitteeseen liittyviä asioita. Sitten kun me lähestytään sitä, me saadaan paljon niitä asioita tehdyksi, niin sitä mukaan sinne tuleekin jo sit sen seuraavan tuotetavoitteen asioita sinne backlogille. Ja sitten taas kun mennään eteenpäin, niin taas sen seuraavan tuotetavoitteen asioita tulee sinne backlogille. Ja näin meidän se backlogi, ikään kuin varmuus, lupaus ja laatu on mahdollista pitää hyvänä. Jos ajattelette, että nämä kaikki eri värit, keltainen, oranssi, harmaa, sininen, olisi laitettu sinne backlogille, sitten meillä olisi siellä backlogilla 600 asiaa, ja sitten sinne hukkuisi mahdollisesti. Sen priorisointi menee hirveän hankalaksi, sen jalostaminen menee hirveän hankalaksi. Kukaan ei jaksa enää istua siellä backlog refinement-kokouksissa ja miettimään, että tehdäänkö me tämä tälleen vai tälleen, ja mitkä acceptance-kriteerit. Ja sitten se riski kasvaa siitä, että tehdään vääriä asioita, ja sitten joudutaan tekemään moneen kertaan, ja näin. Huomaatte, mihin se menee. Eli se koko on sen takia tärkeä. Ja sitten kun meillä on tolla lailla järjestetty se backlogi, niin sitten se roadmap näyttää tällaiselta, se liukuhinna näkymä, että sieltä sitten rullaa sitä tavaraa siihen backlogille. Ja se ei ole ihan niin, että joskus sieltä tietenkin siirtyy, varsinkin siellä roadmapilla sitten siirtyy asioita ja dropataan pois. Tämän ehkä hyvin nopeasti mä selitän, että tuoteomistaja ei saisi pitkään ja pysyvästi olla täällä tämän kypsyysasteikon vasemmassa osassa. Tässä on 5 eri tämmöistä vähän idealistista tuotteenomistajan kypsyyttä osoittavaa tasoa. Eli backlog-sihteeri, okei, mä kirjaan kaiken, mikä menee backlogille. Tähän johtaa siihen, että se backlog kasvaa hirveän isoksi. Mutta sitten kun tuoteomistaja, roolissa toimiva ihminen oppii vähän enemmän, pystyy priorisoimaan hiukan enemmän, sitten mennään ehkä tuolle seuraavalle tasolle ja seuraavalle tasolle ja seuraavalle tasolle. Ja tämä ehkä kuvaa sitä, että mitä kypsempi ja mitä parempi se tuoteomistajan roolissa toimivan ihmisen osaaminen on, ja mitä enemmän hänellä on itsevarmuutta toimia siinä roolissa, niin sitä enemmän hän pystyy auttamaan sitä tuotepäällikköä, jos nämä on eri ihminen. Eli se voi siirtyä ikään kuin se tuotepäällikkö pystyy sitten ehkä enemmän keskittymään niihin vielä ylempiin kerroksiin siinä talossa.
sitten tämän Ascent-mallin, tämä on mun tuoteomistajakoulutuksesta, mutta ehkä tämän pointtina on se, että toi viimeinen tuolla Devil is in the Details käy vaan hirvittävän usein niin, että silloin kun ne asiat on vielä siinä roadmap-tasolla ja ne on pelkästään kuvattu aika simppelisti ja yksinkertaisesti, niin kaikki tuntuu helpolta. Mutta sitten kun sitä päästään tekemään, kun se pilkotaan pieniksi, se menee backlogille ja sitten kun se jalostetaan ja sitten kun sitä testataan, niin sitten vasta paljastuu, miten monimutkaista itse asiassa kaikki asiat on ja miten paljon enemmän kuin oletettiin, niin asioissa on työmäärä. Se työmäärä yleensä, se aina melkein kasvaa. Joskus se kasvaa vähemmän, joskus se kasvaa enemmän. Niin sen takia se talon alinkerros, sitä ei voida ajatella erillisenä tästä muusta suunnittelusta. Sen takia mä otin tämän kallon tähän. Sitten se alihankinta, me puhuttiin siitä, että mitä jos mennään siihen talokuvaan ja se tiimi ja se tuotannon huone, missä oli tekninen velka-arkkitehtuuri, DevOps, ratkaisun terveys, tämmöiset asiat, niin jos se onkin eri firmasta, niin sitten meillä tulee usein tämmöisiä ongelmia, mitä me Eficodellakin nähdään, kun meillä on tiimejä, jotka toimii tässä roolissa, ja me ollaan niitä haastateltu, niin se tuoteomistajuuden rooli kasvaa, sen alimman kerroksen rooli kasvaa. On hirveän yleinen valitus tämmöisissä tilanteissa toimivalta alihankintatiimiltä, että se asiakkaan puolella oleva tuoteomistaja, sille ei ole aikaa, sille ei ole ikään kuin tarmoa osallistua riittävästi sen tiimin kanssa niiden asioiden määrittelyyn. Ja tästä johtuu hyvin paljon niitä ongelmia, että ehkä siinä tulee konflikteja, että asiakas valittaa, että toimittaja ei tee oikein, tai tulee paljon bugeja, tai asia myöhästyy, tai joudutaan tekemään paljon muutoksia. Se johtuu mun mielestä siitä, että se alinkerros ei ole tarpeeksi vahva. Joo. Sitten yhteenveto. Miten voisit käyttää tätä uutta talomallia? Ja tässä me mietittiin Antin kanssa tämmöiset neljä steppiä. Eli voisitte keskustella, mikä tämä meidän tilanne on. Meidän tuote, meidän firma, meidän sanotaan liiketoiminnan kypsyys. Mitä huoneita meidän pitäisi painottaa, missä, ja sitten tuo kakkonen, eli missä meidän tämänhetkiset haasteet on. Mikä esimerkiksi yhteistyö, mikä ei toimi, tai mihin ei ole huomattu käyttää tarpeeksi aikaa, tai mitä me ei osata tarpeeksi hyvin. Ja sitten tästä nimenomaan ehkä minun ehdotus olisi se, että ottakaa tosiaan nämä tuotejohtajan roolissa toimivat ihmiset, tuotepäällikkö, tuoteomistaja, ja sitten ottakaa tiimin edustajat, ottakaa ehkä tärkeimpien sidosryhmien edustajat, ja tämä talomalli siihen pöydälle, ja sitten voidaan ruveta miettimään, että hetkinen, mikä meillä sakkaa. Ja sitten voidaan lähteä hakemaan siihen, että hei, no niin, paraneeko tämä pelkästään sille, että sovitaan paremmin, kuka tekee mitä. Eikö meillä ole työkaluja, mitkä tukevat tätä toimintatapaa, vai pitääkö meidän hakea jotain ajatuksia, miten tätä tehdään, minkälaisia mittareita käytetään, eli karhaa ynnä muuta. Niin. Tällainen olisi ainakin mun ehdotus työpajamaisesti lähteä tätä miettimään ja käyttämään tätä talomallia hyväksi. Kyllä. Ja oliko sinulla jotain muuta? No, semmoinen lisäys vielä, että jokainenhan voi itse miettiä sitä omaa rooliaan tämän talomallin kautta. Ja mulla ainakin on semmoinen hypoteesi, että kun on aika paljon sisältömarkkinointia tehnyt tuotehallintaan, tuotejohtamiseen liittyen, niin aika moni tuotepäällikkö on käynyt katsomassa niistä kirjoituksista, että mitä tässä roolissa oikeastaan pitäisi tehdä. Niin tämän mallin kautta voi niitä omia tehtäviään vähän niin kuin peilailla ja voi saada hyvinkin ajatuksia siitä, että mitä ottaa puheeksi kehityskeskustelussa ja kuinka niin kuin saa sitä omaa rooliansa vielä niin kuin toimivammaksi ja pystyy tuottamaan enemmän arvoa sille omalle yritykselle.
nyt jos teillä olisi kysymyksiä, niin nyt olisi mahdollista niitä tuonne kirjoitella ja annetaan teille siihen vaikka minuutti aikaa, mutta se voisi Antti hypätä takaisin siihen edelliselle slaidille vielä. Ehkä mä mietin itse, että mikä tästä olisi. Mun yksi pointti on, että kun te nyt tästä saatte hyvän hallinnan talon, niin käyttäkää sitä tämmöisessä workshopimaisesti hyväksi. Toinen, mitä mä haluaisin korostaa, on tuon portaikon asiat. Eli se backlogin laatu ja backlogin ottaminen erilleen tuosta roadmapista tai tiekartasta. Ja sitten tämä tavoitehierarkia. Visio, tuotetavoitteet, sprinttitavoitteet. Mä takaan, että jos te näihin käytätte hiukan nykyistä enemmän energiaa, niin se helpottaa valtavasti näitä eri asioita. Et se olisi ainakin se mun takeaway, minkä mä haluaisin, että te otatte. Nyt onko kenelläkään mitään kysymyksiä sinne chattikanavalle? Pitäisi saada. Nyt tuli Q&A-kanavalle joku kysymys. Sieltä tuli vaan kiitos, hieno havainnollistus. Onko mitään kysymyksiä? Olimme niin tyhjentävästi selittäneet kaiken. Jos ei tule kysymyksiä, niin sitten muistatte, millä tavalla saatte esityksen. Eli esityksen saa, kun laittaa Arto Kiiskinen, efficode.com sähköpostin. Jos teillä on jo tällä hetkellä jotain ongelmia, mihin haluaisitte, että me keskustellaan lisää, niin totta kai pistäkää sähköpostin kylkeen vielä viesti siitä. Tässä on vielä vähän lisää luettavaa tässä. Täällä tuli host has disabled attendee chat. Sitten voitte, jos pystytte Q&A-kanavalle laittamaan. Meillä nimittäin ei tässä ole semmoisia systeemiadmin Zoom-oikkareita, että saisin ton attendee chatin päälle. Mutta tänne pystyy ilmeisesti question and answer kohtaan kirjoittamaan kysymyksiä. Täältä tuli kysymys, miten tasapainoillaan tekninen velka, featureit, bugit, versiopäivitykset? Oma tiimi kaikelle vai miten? Hyvä kysymys. Sanoisin, että toi tekninen velka ensinnäkin siinä pitäisi, mä sanoisin, että yksi ratkaisu tähän on, että pitää saada tiimi siinä mielessä vastuuseen myös siitä, että tiimi, joka ehkä ymmärtää teknisen velan määrän paremmin kuin tuotejohtajat, niin he pystyvät sen kommunikoimaan niin, että tuotejohtaja ymmärtää. Mulle on monta kertaa käynyt niin, että on huomannut, että tuotejohtaja, on sitten ollut minä itse tai joku mun asiakas, niin se kommunikaatio feilaa siinä, että tiimi sanoo teknisestä velasta jotain, mutta se tuotejohtaja ei ikään kuin rekisteröi sitä, koska se vaistonvaraisesti ajattelee niin paljon sitä bisnestä ja toimintoja. Että sen kommunikaation pitää olla niin selkeä, että jos tiimi on vahvasti sitä mieltä, että jotain pitää ratkaista, niin sovitaan siihen ikään kuin sopiva lippu. Että hei, tämä on nyt pakko laittaa kuntoon tai talo palaa -tyyppinen juttu. Että se on yksi tapa, mikä tasapainottaa. Siihen on sitten jotain muitakin, niin kuin joku ajatus jostain arkkitehtuurin runwaysta SAFEin myötä tai sitä, että olisi joku tietty osuus teknisen velan tikettejä, mutta ne on vähän vaarallisia mun mielestä. Bugien mielestä bugit periaatteessa pitäisi mennä aina tärkeämmiksi kuin featureit. Bugien määrää ei saa päästä kasvamaan. Eli priorisointi, bugit ensin, featureit sitten. Ja jos tästä lipsautetaan johonkin muuhun, niin sen täytyy olla sitten ikään kuin, sanotaan, tuotejohtajan vakaa päätös, mutta se on helposti luisuva rinne, jos mennään siihen, että featureit menee bugien yli. Toinen kysymys, menee hiukan yliajalle nyt jo, mutta otetaanko vielä tämä Petterin kysymys. Miten priorisoida sisäinen asiakas ja käyttäjä, kun on kyse tuotevision viemisestä tavoitteeksi? Osaako Antti minuutissa vastata tähän? Luetko uudestaan sen kysymyksen?
Miten priorisoida asiakas, sisäinen asiakas ja käyttäjä, kun on kyse tuotevision viemisestä tavoitteeksi? No kyllä se jotenkin, niin kun sitä visiota ruvetaan purkamaan, niin jollain tavalla aika kovalla kädellä pitää miettiä, ketä haluaa niin kuin ilahduttaa. Ja sitten kun niitä tavoitteita rakentaa, niin ehkä on pakko sitten kullekin noista kohderyhmistä niin kuin tehdä jotain, mutta käsitellään ne vaikka vähän, että omalla uimaradallaan tai voimaa käyttää tietty määrä niille sisäisille asiakkaille ja sitten käyttäjälle, että on niin kuin joku nyrkkisääntö, miten se tuotekehitysvoima jaetaan, ettei jouduta sitten käytännön tilanteessa priorisoimaan ikään kuin omenoita appelsiinei vasten. Että kun siinä kerran on eri arvon saaja, niin se, että pyrittäisiin välttää semmoista tekemistä. On mahdotonta pistää niin kuin numeroiksi niin sitä arvoa, mitä siinä niin kuin tuotetaan, ja silloin mikään Excel-laskelma niistä prioriteeteista ei toimi, mutta että jos on päätetty, että näitä tahoja ilahdutetaan, niin yritetään kuitenkin niin kuin jonkun verran tehdä heille niitä asioita, ja sitten se, että kuinka paljon se noin nyrkkisääntönä on, niin se on mun mielestä semmoista asiaa, mikä voisi olla ihan siellä tuotestrategiassa. Joo, tuohon vielä ehkä kommenttina tosiaan kaikki nämä arvon käsitteessä on aika vahvasti arvausta aina. Tärkeää mun mielestä on se, että ne arvaukset on julkisia, eli joko ne tehdään yhdessä tai sitten ne on helposti kommunikoitavissa, että minkä takia jotain tehdään. Sitten on ihmisillä aina mahdollisuus olla eri mieltä ja nostaa, sanotaan kissapöydälle, että hei, mun mielestä tämä on väärä päätös, koska aina kun tehdään päätöksiä, niin on myös mahdollista, että tehdään vääriä päätöksiä, että ne on mahdollista sitten muuttaakin. Mulla oli joku vielä, mutta se unohtui jo tuohon. Meillä ei valitettavasti ole enempää aikaa kysymyksiin nyt, mutta loistavaa, kun oli paljon ihmisiä paikalla ja saatiin kysymyksiäkin. Voitte vaikka sähköpostilla laittaa niitä kysymyksiä sitten mulle. Niin. Joo. Kiitoksia oikein paljon osallistujille. Oli hauska olla täällä vetämässä webinaaria Arton kanssa. Hyvä. Kiitoksia ja toivottavasti saitte tästä ideoita teidän omaan tuotejohtamiseen.